No, Hello Hello, nyt on perustettu uusi klaani. force, sama klaani kuin tuolla Class of Clansin puolella, sama nimi. Meitä on täällä kolme tällä hetkellä. 47 slottia vapaana. Vaatimuksina tonni 400 kippoja. Ja että tämä clansesti on auki, niin tänne saisi tulla aktiivista toimintaa, että se on niin vaatimuksena tänne donettausratio ei ole mitään, että saa doneita tai jos huvittaa, eikä tarvi doneita jos ei huvita, mutta sitten kun tämä on täyttynyt, tämä klaani ja pikkuhiljaa rupeaa, ruvetaan katsoa, että ketä ne on oikeasti aktiivinen näin, niin sitten voidaan katsella jatkoa, mutta yritän saada täyteen nyt tämä klaani ensin, että tänne vaan kaikki, jotka pelaa Class of Classy, Finrescue Forcen puolella, on niin ilman muuta automaattisesti ineen ja sitten nämä muut niin pienen syynin kautta, mutta ei sekään nyt mikään kovin ankara, että tänne vaan. Ja streameen tulee ja mitä lie videoita varmaan jonkin verran. Ehkä katsotaan. Sitä, se riippuu ihan meikäläisen ajankäytöstä tai ajasta. Mutta tulkaa tänne. Se on nyt moro.